Sanna Marin, toivo on tekoja. Maailma on muuttumassa kiistattomasti epätasa-arvoisemmaksi ja vaarallisemmaksi naisille ja vähemmistöryhmille. Mediaympäristö käy yhä kaoottisemmaksi ja viha, disinformaatio, jotka rehottavat löyhän säännellyillä sosiaalisen median alustoilla, ovat bensaa autoritarismin ja sorron liekkeihin. On luonnollista tuntea järkytystä, turhautumista, pelkoa ja hämmennystä, ihmetellä miksi kaikki, minkä puolesta olemme taistelleet ja mitä olemme saavuttaneet, kyseenalaistetaan ja jopa heitetään menemään. Maailma ei kuitenkaan lopu. Ja vain toimimalla voimme tuntea taas toivoa. Toimiminen ei tarvitse olla suurta. Voimme kaikki tehdä oman pienen osamme muutoksen eteen. Osallistuminen antaa merkityksellisyyden tunnetta tarkoitusta, jota moni kaipaa elämäänsä, etenkin nykyisessä elämäntilanteessa. Muiden auttaminen lisää tutkitusti onnellisuutta. Väitän, että toiminta liikkeelle lähtö tärkeän asian vuoksi äänensä nostaminen arvojensa puolesta ja keskittyminen muuhun kuin itseen auttaa yhteiskuntaa, että voi vaikuttaa myönteisesti omaan elämään ja hyvinvointiin.